Hehe, hassun hauska operaatio nimeltään S-sarjan Mercedesen V220 korisen, ilmeisesti pätee aika pitkälti myös E-sarjalaisiin. Mun käsityksen mukaan korjat käs on väärässä. Niin reaktiotangon tai tämän alimman etummaisen tukivarren, miskähän tätä sanotaan. Joka tapauksessa tällaisen vaihtaminen. Ja me revittiin pari päivää sitten kavereiden kanssa sieltä irti toi vanha varsi. Ja nyt me todettiin silloin, tai ei nyt vaan silloin todettiin, että ei hitsi, että eihän toi sovikkaan toi uusi osanen tonne. Oli hakenut kaupasta siis tämmösen ihan uuden alapalonivelen, mutta no, selvisikin, että sitä ei pysty tuohon vaihtamaan, eli tässä on toi vanha, onko toi nyt sitten reaktiotanko? Mun mielestä on. Ja tässä on sitten se uusi, ja vähän kuumotti, että onko ne samanlaiset, mutta kyllä ne on. Eli alapallonivellä on ollut 24€, mutta nyt sitten kun vaihtaa tämän koko uuden, olisiko tää nyt reaktiotanko sitten? Mä en oikeasti tiedä, tää on niinku track control arm, eli tarvikeosana 84€, eli vähän kalliimpi sitten taas toisaalta kulultaan. Joka tapauksessa tämän lyhyen pätkän pointti on se, että jos joskus teillä sattuu olemaan tää tanko väljänä, niin eihän meistä älytty, että ei tosiaan voi vaihtaa, kun tää näytti, että tää on sopiva. Mutta todellisuudessa tää alapallonivellä, mikä mulle myytiin, niin tämähän sopii sitten, antakas mä näytän, niin se sopii sitten tuonne. Mutta tämähän ei olekaan tuolta väliä ollenkaan, niin ei tarvii sitä vaihtaa. Mutta heittää se reaktiotanko sinne paikalle ja ihmettelee vähän sitten, että jaa, olipa taas kyllä aikamoinen työmaa. On päässyt kyllä työpöytäkin aika ryönäseen kuntoon, että on jäänyt hommat vähän levälleen. Mut verrataan nyt tätä uutta osaa vanhaa osaa. Eli joo. Samalta ne nyt suunnilleen näyttää. Jos ääni muuten kuulostaa oudolta, mutta on viisauden hammas napattu, niin on vähän tämmönen mielenkiintoinen ääni tällä hetkellä. En muista, mikä tässä oli se idea, että tätä pystyi niinku tälleen. Eihän toi lähekään tuot irti ilmeisesti. No, en tiedä mikä tässä on idea. Joka tapauksessa tää nyt näyttää ihan samalta kuin toi vanha osa, niin tää pitäisi vaan viskata paikalleen ja katsoa sitten, että kuinka helposti sinne menee. Toivottavasti aika kivuttomasti. Tuohon voisi vähän pistää jotain VD40, niin ehkä vähän helpottaisi. Yksi syy, miksi mä haluan tehdä tämän videon, on se, että jos teillä joskus täytyy autoa vaihtaa tällainen ja sattuu olemaan samanlaisuus kuin Mersussa, niin tämähän ei lähtenyt vaikka kuinka paljon hakkaa sitä alhaalta päin, vaan piti hakata tällä isolla lekalla niin kuin tähän tavallaan. Eli koska se on semmoinen kartio, niin se ei välttämättä sieltä pomppaa muuten kuin että lyö tälleen. Saatiin kaveri Fajalta tämmönen vinkki ja hyvin tuntui toimiva. Eli aluksi kun hakkas tästä, ei noussut se vanha sieltä mitenkään irti, mutta sitten kun näpäytti pari kertaa tähän sivuun ja niin sitten pohjaa, niin sitten se tuli sieltä melkein lentämällä pois paikaltaan. Sinne mä oon saanut kiristettyä nyt tuon osasen paikalleen ja tosiaan jos joskus täytyy tehdä samanlainen operaatio, niin tätä sisäluokasuojaa ei tarvii irrottaa, vaan pultin mahtuu nappaan tuolta välistä irti. Ja tossa on sitten vielä tää niinku etummainen tää pohjamuovi, mikä piti irrottaa, se täytyy heittää vielä paikalleen. Ja sen jälkeen laskee Mersu vähän alemmaksi ja ottaa sieltä pyörä pois. Ja oho, sieltähän tippuu aika paljon välistä. Oho, katsotaan muuten, että toi ei tuolta laahaisi ihan kauheasti tohon. Että tohon voi olla, että vahingossa vähän lyötiin vasaralla. Täytyy se laittaa siitä suoraan ja näin ikään. Mut ei siinä, sen ihmeempiä.